Äiti, mä soitan Samille. On hiljaa sitten. Tiina puhelimessa? Onks Sami kotona? Ei oo just nyt, että... Soita vähän myöhemmin uudestaan. Missä se on? Mä en tiedä oikein, että kai se kohta tulee. Soita vähän myöhemmin uudestaan. Okei. Moro. Moi. Ikinä ei kukaan kotona. Tiina puhelimessa? Onko Sami kotona? Onko Sami kotona? Eikö kuulu? Onko Sami kotona? Hän kävi kotona, mutta lähti juuri kauppa-autolle. Häh? No, hän tulee kohta. Soita myöhemmin uudestaan. Okei. Moro. Moro. Ikinä kotona. Tiina puhelimessa? Onko Sami kotona? Kävi äsken, mutta ehti lähteä jollekin kaverille. Niinpä tietenkin. Sanoo kyllä tulevansa pian. Soita uudemman kerran. Okei, moro. Moi. Tiina puhelimessa? Onko Sami kotona? No kuule kävi äsken äkkiä syömässä, mutta lähti sitten pelaamaan lätkää. Soita vaikka huomenna uudestaan. Voi hemputti, mulla oli tärkeitä asia. No, ei mä anna mitään. Moro. Moro. Pusko. Eikö kuulu?